Tänään tehdään iglu. Mun apulaiset on tosi innokkaana. Sittenhän tässä voi vetää kummelitamppauksella. Tampattu on 4 metrin alueen tamppaaja on suorittanut 1 tampion. Teidän piti vahtia, että varmasti mä teen. Pienempi annoksi. Tää on aika lailla koska valmis. Eikö se aika hyvä? Parempi, jos sen pudottais täältä päin, niin sit sinne pääsee ehkä paremmin. Onko? Nyt ottakaa. Nyt se vissiin, kun siinä on, tulee kestämään sika kauan tää ensimmäinen kierros. Nyt on menty yksi kierros ja mitähän meillä olisi ihan erinomaista lunta, mutta silti mennyt varmaan 1,5 tuntia. Eiköhän se ole kaakaon paikka. Nyt kun on tämä ensimmäinen kierros tehty, niin pitää vaihtaa tämän palikan numerosta 1. Se menisi normaalisti numeroon 2, mutta 2 ensimmäistä palaa mennään sillä väliosalla. Edelleen vahditaan, että toi pysyy kiinni. Me on tehty tätä tämmönen vartin verran. Täältä löytyy yksi kari. Moro. Se oli ton hankeen piiloutunut jo kesällä, niin nyt me saatiin se esiin ja sehän rupesi heti lapioimaan. Niin vartti tässä on nyt mennyt. Tää alkaa olla kaulaan asti. Ja seuraavaksi oikeastaan se, mitä tässä tapahtuu, niin tää pitää ottaa tää päällikansi tästä irti ja sit ruveta taputtaa yläpuolelta. Mutta me mennään vielä vähän aikaa, kun me tässä mahdutaan olla. Niin mennään vielä vähän aikaa näin. No nyt tuli läpi, nyt tuli läpi! Tää on reikä! Reikä! Moi! Joo. Oota. Nyt se on suunnilleen siinä.
nyt se on kuulkaas pojat sillä lailla, että linkun voittaa varmaankin irti. Oho! Tää olis vähän niinku varmaan valmis. Yes! Tää voi ottaa vasta. Yes! Moro! Varmasti? Joo. Kaataa. Sampu. Yes. Loistava paikka. Seksi. Hei! Mielettömät kiitokset avusta. Vitsi, mä oon aivan niinku... Mä oon ihan...